saatiin Aleksi istumalta sä pienen haastattelutuokion, niin voi aloittaa vaikka siitä, että no ensinnäkin täällä on aivan helvetin hieno auringonlasku, niin kattokaa tonne, jos näkyy kameran. Joo. Ja tuolla kalat hyppii, mulla on pieni video siitä. Joo. Tää on No siellä niitä hyppii, joo. niin suuntaa siis länteenpäin, että aurinkolahkeet. Kyllä, näin on. Sekin oli vähän sellainen pieni säkä, että mehän ei niinku, me tiedettiin, että tämä on auringonlaskun ranta, mutta me ei ikinä ajateltu sillä lailla, että tosiaan niin kuin, sillä on aika voima, että on auringonlasku suoraan hotellin edessä. Ja se on jopa niin kuin Bookingissa aika iso filtterinä käytetty, eli sä rastitat sinne niitä, aamupala sisältyy ja mitä muuta, niin auringonlasku on itse asiassa yksi isoista. Nyt kun ruvetaan kohta nauhoittaa, vai miten se meni? Niin, tai niin tarkoitus kysyä, että miten sä aloitat? Mitäs oot? Miksi minä olen Surigaossa keskellä Etelä-Filippiinejä? Joo, no, vedetään lyhyesti, mutta mä olin pitkään etsinyt jo niin kuin jotain paikkaa ympäri maailmaa, mikä voisi perustaa hotelliin. Ja olen reissannut paljon ihan niin kuin nuoresta asti ja olen nähnyt paljon maita. Ja tämä tuli nyt sitten Itä-Timorissa siellä Indonesian keskellä vastaan tällainen tilaisuus, kun mä tapasin Helinin Antin. Ja Antilla oli ihan täysin samanlaiset unelmat ja täysin samanlainen idea, miten jonkun majatalon voisi perustaa jonnekin. Ja hänen vaimo sattui olemaan Surikaasta kotoisin. Ja sitten periaatteessa päädyttiin muutaman kaljapullon jälkeen siihen, että me perustetaan yhdessä hotelli Surikaoon. Ja niin me sitten tehtiin. Oh. Ja sitten Antti on edelleen mukana. Antti on edelleen mukana ja Antti ei lähde mihinkään. Anttihan on meikäläisen luottopakki tässä. Ja me tullaan vielä niin eri maailmoista, että Anttihan on niin kuin, kirjoittaa kirjoja ja tekee paljon niin kuin, no kerran elämässä.fi on hänen sivustonsa ja kaverinsa kanssa. Ja eli matkailutoimittaja voisi olla ehkä sellainen niin kuin, no paratiisireportteri on ainakin millä hänet niin kuin voisi tunnistaa. Tiedostaa blogia. Joo. Viihdyttää, varsinkin pandemian aikaa niin tämä tarina. Kyllä. Ja kun sitten minä olen taas sellainen köyhä raksamies Tampereelta ja Antti on taas tällainen niin kuin taiteilijaluonne, niin me osutaan niin hyvin yhteen, koska hän ei puutu minun rakennustaitoihin täällä ja mä en todellakaan puutu kyllä hänen taitavuuteen siitä, mitä hän hoitaa niin kuin kaiken maailman mainonnan ja muun paperisodan. Eli toimitaan kyllä tiiminä mun mielestä aika pirun hyvin, vaikka etänä. Molemmat täydentää toista. No ihan sitä kuulosti jo vähän geiltä, mutta totta kai. Niin, ja nyt ollaan saunan terassa. No, juuri näin. No saksalaiset äijät oli se saunomissa. Joo. Siellä ne saunoo menee ja nyt näyttää olevan tuo altaalla, mutta... Joo. Mä ollut täällä 2 yötä nyt tähän resortissa, niin tää on ollut aika semmonen aktiivinen, että täällä tosi paljon paikallisia. Sitten... No eilen oli suomalainen perhe täältä. Kyllä, joo. Oli hyvä. Joo. Oli mukava nähdä kyllä Vesa, Joni ja Susanna. Terveisiä vaan. Me ehtinyt sanoa hyvästä ja heille, kun mä lähdin aika automaattia ja sitten kaikki karon, niin joo, tämmöisen. No nyt meni tätä kautta perilleen. Joo, niin. Tää on nyt sehän mitään niinkö, no tässä on, mitä haasteita sulla on ollut tässä vuosien aikana? Montako vuotta tää ollut? Ja... Joo, mehän ruvettiin tosiaan, ensimmäinen haaste on se, kun rupeaa rakentaa hotellia kuukausi ennen covidin alkamista, niin se on mun mielestä jo aika iso haaste, eli kuka on niin tyhmä, että rupeaa rakentamaan kuukautta. Eipä sitä tiennyt silloin. Ja siinä oli totta kai omat haasteensa ja sitten kun me saatiin valmiiksi tämä pääosin rakennukset ja oikeastaan ruvettiin vähän niin kuin aukaisee jo paikka. Oltiin jo avattu vähän uima-alasaluetta paikallisille, mutta siinä kohtaa tuli sitten toi Super Typhoon Odette, joka oli tällainen jälleen kerran elämässä tilanne niin kuin Typhoonin osalta, että täällä on viimeksi ollut yli 50-luvulla samanlainen tällä Surikaan alueella, niin silloin sitten tosiaan menetettiin koko uima-allas ja ikkunat sisään ja pari kattoa lensi helvettiin tuonne viidakkoon ja isot vauriot ja silloin päätettiin Antin kanssa, että tehdään vielä parempi tästä. Eli
Sitten rakenneltiin puolisen vuotta uudelleen tätä paikkaa, joka oli jo niin sanotusti valmis siinä kohtaa. Ja se oli iso haaste. Ja nyt tähän sitten 3,5 vuoden jälkeen siitä, kun ollaan paikka saatu valmiiksi, niin muutama pienempi taifuuni, mikä on tietysti isompia jossain muualla, mutta tällä alueella ei niin, ja maanjäristykset sun muut, niin meille ei ole tullut nyt toistaiseksi mitään sen suurempia vaurioita. Eli nyt on, toivottavasti nyt ne haasteet on sitten käyty ainakin läpi. Niin, ja sitten tietää, mitä varautua seuraaviin tai silleen. Eli ei mitään jakoa. Eli kyllä silloin, kun se taifuuni tuohon tulee, niin viime taifuuni me varauduttiin sen verran, että me pistettiin tuonne niin liukuovien, meidän huoneiden liukuovien taakse, niin patja ja pumpattiin se sängyllä niin kuin kiinni siihen, että ne lasit ei pääse taipuun liikaa. Ja sängyt on niin painavia, että ne ei varmaan liiku siinä mukana, mutta ei niihin voi varautua. Silloin jos supertaifuuni iskee paikkaan, niin ei siinä ole mitään muuta kuin kädet ristiin ja menoksi. Vaan mieleen, että jos löytyy hevonen rannalta, niin... No joo. Meille ei tullut hevosta. Meille tuli iso kuorma-auton rengas, mistä me tehtiin tuohon meidän sisääntulon viereen sellainen hieno kukka-asetelma juttu ja kerättiin sydämen muotoisia kiviä siihen ympärille, joka muistuttaa meitä tästä viimeisestä. Mutta tosiaan tuohon naapurirantaan tuli niin kokonainen hevonen. Eli kyllä kaiken maailman tavaraa tuolta merestä tänne liikkuu. Joo. Onko suunnitelmassa jotakin tämmöistä no en sano upgradeasta, helvetin hyvä paikka nyt. Onko mitään suunnitelmia? Aina pitää olla suunnitelma upgradeaukseen. Muutenhan se vähän niin kuin business hidastuu siinä, jos luulet, että kaikki on hyvin. Eli kyllähän totta kai koko ajan on mietinnässä. Ja kyllä on listalla vaikka minkä näköistä ideaa, mutta täytyy sanoa, että nyt pitää venää varmaan vuoden verran ennen kuin ruvetaan meidän yläkertaa muuttaa sellaiseksi vähän isommaksi majoitustilaksi, niin siinä kohtaa. No niin, ja sauna päällä. I don't know what it means in Germany, but you love the sauna, yeah? Yeah, very nice. Joo, siellä. Joo, tää Saksanen sanoi siellä sauna kotona. Joo, niin oli, joo. Joo. Ja me lyötiinkin siinä nyt koivutuoksua sekaan, niin saa siitä vähän suomalaista fiilistä saunaa. Ja niin kuin meillä on Savon kiuastua saunassa, eli siis tää on aito suomalainen sauna. Petri ja kumppanit tuolta Sepusta lähetti meille kuule aivan mahtavan kiukaan, missä on 120 kiloa suomalaista graniittikiveä. Ja... Mitenkin perustaa resolle? No. Niin, että saat saunan. Joo, mä koodaan Petrille sit, kun sulla on resort. Joo, aivan huippuhomma. Eli siis meidän ihan valttikortti täällä. Meillä taitaa olla ainoa suomalainen sauna Filippiin. Niin kuin ihan aito suomalainen sauna. Meillä on Kauhajoelta Rotala-Pukkilan paneelit seinissä. Meillä on ovi Tampereen Atalasta. Kiitoksia. Ja samaten ikkunat on sitten Eskelisen Jussilta tuolta Niihamasta Tampereelta. Eli kyllä on nyt kaikki niin kuin viimeisen päälle yritetty ainakin Suomessa tuoda. Kaikki on suomalaista, että nyt ei voi niin. Okei, no lauteet on filippiläistä puuta. Se annettakoon anteeksi. No, eipä siinä mitään. Pitää sopeutua silleen. Lauteisiin. Ja ne Suomessa muutenkin niin on ulkomaista huutoa. Joo, kyllä. Joo. Sademet tai jostakin. Joo. Joo. Nyt puhutaan räppäpä auringonlasku. Niin, nyt rupeaa tulee värejä ainakin, että sanoisin, että tulee vielä paremmaksi tässä nyt vartin sisään. Mitä hämärämmäksi se menee, niin sitä enemmän tulee valopintaa. Mutta siis sä oot täällä ihan täyspäiväisesti ja tää on koti ja Suomi on se entinen. No, tää on nyt tällä hetkellä niin sanotusti koti, että kyllä mä nyt totta kai Suomessa niin kuin suomalainen mieli. Mä en ole vielä ruvennut kannattaa Filippiinien jääkiekkojoukkuetta MM-kisoissa, että kyllä totta kai Suomen mielellä, suomen kielellä, mutta ei, se nyt on tällä hetkellä tällainen vaihtoehto. On vähän sama itselle. Niin, kyllähän sä oot pitkään jo tässä ollut. Kyllä sen... Ja siihen mielessä ja suomalainen on. Kyllä, ei pääse. Ja kyllä mä oon ylpeä suomalainen, että kyllä on aina ihan mukava niin kuin... Tai on aika hieno, kun porukka kysyy, mistä oot. Ja sitten täälläkin niin kuin tulee asiakkaita paljon sisään eri maista ympäri maailmaa ja
Sitten ne kysyivät, että mistä sä oot kotoisin, niin mä sanon, että Suomesta. Niin kyllä jokaisella on se niin kuin silmäluo nousee, onko sä Suomesta? Että se on niin kuin jo sellainen pieni kunnioitus. Se on, kato, kun on maailman onnellisinta kansaa, ainakin tällaisilla, jotka asuu muualla, mutta niin, kyllä se maine on, niin kuin Suomella on todella kova maailmalla vielä. Mitään tämmöistä aiheuta ongelmia muille. Ei. Hoitaa asioita ja Nokia ja... No täällä varmaan Nokia tunnetaan hyvin, joo, ja joulupukkia mä oon koittanut myrkyttää kaikille, että se on Suomesta eikä mistään muualta. Mutta Nokia nyt tietysti on se valttikortti ollut jo pitkään. Niin. Ja jopa Armi Kuusainen muuttanut. Armi Kuusela muistaa vanhat ihmiset täällä, joo, se on selkeä. Ja se on vaikuttanut paljon filippiniläisiin, mutta se on jo niin sellaista aikaa, että me oltiin vasta Intissä silloin. No voi olla, että oli vähän aikaisemmin. Isän kukkarossa, joo. Tää on paras auringonlasku nyt, eli tää on. On se 2 päivään, joo. Mutta kyllähän meillä on sitten auringonlasku välillä semmoinen, että siis se, kun ei ole yhtäkään pilveä ja se iso pallo laskee sinne, niin se on niin kuin elokuvista. Niitä on kyllä, silloin jopa itsekin pysähtyy kattoon, että ei miten tämä on mahdollista. Se on kyllä, se on mahtava. Ja se on joka päivä erilainen, se on siinä kiva. Niin, että mitä täällä voi tehdä täällä, kun tulee tänne resorttiin Suomesta, niin mitä täällä voi niin tehdä sen ajan, kun on tässä? No me ollaan nyt saunan terassilla, niin lähdetään siitä, että ainakin voi saunoa suomalaisittain. Ja tää on meidän idea oli Antinkaan se, että me haluttiin nimenomaan perustaa resorttipaikkaa, missä ei ole turismia. Eli me ollaan niin aidossa paikallisessa miljöössä, eli jokainen ihminen, joka näkee sut tuolla kadulla, niin on silmät auki ja moikkaa sua ja huutaa, hei, hello. Ne on todella, se on, joo, silloin kun ei ole vielä turismi tänne löytänyt, niin se aito paikallinen elämä on jotain ihan niin kuin mahtavaa. Mutta meillä on muun muassa pirun paljon hienoja vesiputouksia, luolia ja kertoo vähän tästä niin kuin paikallisesta meiningistä täällä, että kun esimerkiksi joku hieno luolasto, niin kuin kiveä ja kaiken maailman hienoa, mitä luolassa voi tapahtua, niin mä menin yhteen luolaan sisään tällaisen paikallisen niin kuin oppaan vinkkaamana ja mä huomasin, että sillä luolalla ei ole nimeä. Me käveltiin sisään jokea pitkin luolaan sisään ja siitä oikealle käännyttiin, missä oli aivan järjettömän iso kammio ja sieltä uitiin yksi kammio läpi seuraavaan, että siellä oli niin kuin vesi sisällä. Siellä luolalla ei ollut mitään nimeä, niin mä merkkasin sen Googleen Surigao Dream Cave. Eli nyt meillä on oma luola, ainakin tällä virallisesti, mikä kertoo just sen, että kun ei ole turismia, niin ei ole tietoa siitä, että mikä on oikeasti semmoinen, mitä ihmiset haluaa nähdä. Ja paikallista sillä. Paikallisen on sillä, että tuossa se on ollut silloin, kun mun isä oli täällä ja mun isän isä ja isän isä ja se on vaan niin kuin luola ja sillä ei ole mitään hyötyä, sieltä ei saa kalaa. Eli siinä ei ole mitään periaatteessa niin kuin nähtävää niin sanotusti. Ei saa edes kalaa, vaikka siitä tulee joki läpikin, mutta näin se menee. Ja tosiaan meillähän on tässä siis maailmanluokan kohteet, Dinakatin saaret vieressä ja Socorro, mihinkä nämä saksalaiset on huomenna menossa, niin siellä on siis, ne on sellaisia, että tällä 100 maata käyneenä läpi, niin mä sanoisin, että Socorro menee mun top 3 niin kuin maailman kauneimmissa paikoissa. Et se on vaan semmoinen saaristo, että sitä ei niin kuin ymmärrä ennen kuin sen näkee. Eli siinä mennään maareita. Me mennään tästä, oikeastaan meillä on tästä matkaa kyllä siihen satamaan pari tuntia ja sitten siitä veneellä 40 minuuttia siihen täyteen paratiisiin. Ja siellä sitten vedetään saarihyppelyä, ympyrää ja ollaan sitten ennen pimeätä takaisin täällä Surigaossa. Se on meidän aika lailla suosituimpia reissuja tässä. Just se, että voi mennä Päiväretki, juu, täysin päiväretkiä. Ne on hienoja kohteita täällä ja totta kai unohtumatta me katsotaan nyt tuossa Leiten saarta, niin, niin siellähän on siis, se on maailman parhaita kohteita, missä voi spotata niin kuin balashait. Ja ne on ton meidän uima-altaan kokoisia maailman suurimpia kaloja, niin
sekin on vähän semmoinen, että nyt itse tässä totta kai vähän jo tottunut siihen, että se on niin aika normi, mutta mä sanon, että sellaisen kun näkee sit snorkeletessa ja se tulee tuosta ohi suu auki, niin kyllä voi mennä kyllä monella kyllä niin kuin vaipat uusiksi. Ja silleen, että niitä ei ruokita siellä, ne on luonnollisesti. Ne on luonnollisesti siellä, eli se on nimenomaan, että tässä on muutama kohde, ainakin nyt yksi nimeltä mainitsematta, niin missä ruokitaan niitä, niin se on suosittu, mutta olen käynyt kyseisessä kylässä, mutta en mennyt katsoa valashaita, en halunnut tukea sitä. Siellä nähtiin poika, oli niin Joo. kiva. Niin on, niitä siellä on paljon, joo. Miten tänne niin pääsee helposti? Tai silleen, tänne ylöspäin? No nythän on mennyt pirun paljon helpommaksi ton covidin jälkeen, että nythän tulee todella hyviä yhteyksiä Cebuun, ja Cebusta meillä on suora 50 minuutin lento, mikä itse asiassa kesti viimeksi, kun mä tulin tänne päin, niin 35 minsaa, eli riippuu vähän kelistä, mutta tänne pääsee Suomesta, sanotaan nyt, no kyllä siinä vuorokausi vaan menee, ei olla vieressä. Mutta siinä on välillä levättää Bangkokissa tai Cebussa. Joo, sillä lailla moni tekeekin, että jäävät väliyöksi sitten pitkän reissaamisen jälkeen. Ja toki tänne tulee nykyään pari todella hyvää lauttayhteyttä Cebusta. Ja Manilasta totta kai niin kuin Cepun kautta lennolla myös. Mutta no, sanotaan näin, että en mäkään lähtisi ahnehtiin niin kuin ihan suoraan Helsinki-Vantaalta Surikaan Dreamiin. Että kyllä mä jäisin siihen välille ja totta kai noissakin on oma ihanteensa Cebussa. Cebu on hieno kaupunki ja Manila on todella hieno, ainakin mulle se on nyt näyttäytynyt hienona, kun on täällä Viidakossa asunut pitkän aikaa, niin mä tykkään todella paljon nähdä korkeita rakennuksia ja vilinää, mitä täältä ei löydy. Täällä kannattaa hätiköidä Filippiinaan matkustaa. Joo, ei kyllä ja täytyy olla valmiina pettymyksiin, että aikataulut ei mene ihan samalla lailla kuin Suomessa. No, Suomessa mennään minuuttiaikataululla, niin täällä on vähän sillä lailla, maybe tomorrow. Toimi ihan näin täällä. Näin se on. Sen takia täällä on hienoa, kun se elämä on silloin semmoista hidasta ja kaikki kuitenkin järjestyy lopuksi, vaikka Mikään ei toimi, mutta kaikki järjestyy aikanaan. Että se on se kuuluisa sanonta kyllä täällä. Joo. Ei pitäisi liikaa miettiä niin kuin 7 vuotta eteenpäin. Että filippiiniläiset mun käsittääkseni ja mun mielestäni ainakin, niin ne ei mieti kyllä huomista pidemmälle. Ja se on kadehdittavaa. Mä kadehdin niitä ihmisiä, jotka pystyy vaan niin kuin elää elämää, että ei ole stressiä. Siis täällä ei ole stressiä. Mä luulen, että täällä ei tiedä, mikä sana on stressi. Että se menee vaan se elämä niin. Mikä se on Manilassa? No siellä jo rupeaa varmaan olemaan, mutta se taas perustuu siihen, että isot kaupungit kansainvälistyy ja tulee lähemmäksi sitä, mitä se nyt sanotaan, hyvän maailman meininkiä, mutta Se on täysin eri maailma kuin tämä mistä. aivan täysin. Kyllä. Ollaan niin maaseudulla, että täällä ei kyllä ymmärretä mitään noista jutuista, mitä Manilassa tapahtuu. Kaikki elää mukavassa harmoniassa. Niin mä muistan sanoa sun synttäreistä. Oliko 40? Joo, synttäreitä vietetään vaan, kun ne on tasavuosia, sehän on selvää. Eli joo, 40-sillä meillä oli hyvät bileet täällä ja pyydettiin paikalliset, tai kutsuttiin paikalliset ulkomaalaiset, mitkä siinä kohtaa kaikki olivat minua vanhempia. Nyt on perkele tullut yksi norjalainen. Rikkoo mun ennätyksen, eli hän on mua sitten 5 vuotta. Niin mä luulen kanssa, että kyllä tää vähän on sillä kasvuvaiheessa tääkin paikka, mutta Kun vanhenet, niin sitten. niin, ai niin joo. Niin joo, ei tässä voinut jäädä paikalle, mutta nythän mä oon siellä 40-50 välillä, että en nyt muista, onko se nyt 4 vai 4, 3 vai 5, mutta joku näistä. Mutta joo, 40-siä vietettiin ja tosiaan mä olin silloin 104-kilonen, niin me saatiin meille juurikin 104 kilon sika. Eli kokonainen lechon täällä paikallisittain ja meidän raksaporukka grillasi sen tuolla noin ja se kesti 11 tuntia, kun ne pyöritteli sitä ja tuolla maalipensselillä tietysti uudella, niin siverivät kokista siihen ja aina kun vähän sieltä toi nahka aukeaa, niin saman tien pamputikuilla ja kaikilla kiinni se ja se säilyttää sen niin kuin mehunsa siellä sisällä ja muuta. Pippuria, suolaa päälle silloin tällöin ja taas pyöritellään ja tulella tosiaan alhaalla niin kuin iso patja tulta ja
voi että se oli kuule, kuin ne toisen tuohon sitten puolen päivän aikaan. Sitä aloitettiin silloin yöltä yöllä niin kuin grillaa. Ja mä en voi sanoin kuvailla, että siis Suomi joulukinkku parhaimmillaan menee sen ohi, mutta kyllä se meni sitten niin kuin tiukaksi kakkoseksi heti. No, miten se Lexon saapui tänne? No, sanotaan näin, että mä ainakin sain kuvan siitä, että mä olisin ratsastanut sillä, mutta mä en ole niin paha ihminen, että en mä sillä ratsastanut, mutta se, että kyllähän mä siinä selässä nyt kävin kuvan ottaa hänestä kuitenkin. No, nää on näitä kans, että mä en tiedä miten mitään sun kanavas niin hyväksyy tällaisia. Sulta lähti nyt saatana 200 seuraajaa pois tämän takia. Kiloinen sika kyllä pystyy suomalaisen meidän ottaa sen. Niin, ja kun mä tuun 50 ja mä oon silloin 130 kiloinen, niin tehdään vaikka sillä, että se sika ratsastaa sitten mulla tänne sisään. Mutta joo, nämä on näitä tietysti pieniä elämän iloja, mitä nyt ei kannata ottaa vakavasti. Ja sitten tuli mieleen, kun oli juhlissa puhe, että miten täällä suomalaisen juhlat vietetään täällä sun resortilla. No meillähän on joulu, siis se on meidän varmaan ykkösjuhla, ja mehän ollaan nyt niin kuin tälle 2025 vuodelle, niin mehän ollaan painettu kaikki huoneet pois jokaisesta varausjärjestelmästä, ja nyt itse asiassa viimeinen huone varattiin suomalaiselle ihan muutaman päivän sitten, ja ollaan kuitenkin tässä nyt marraskuussa vielä, niin me haluttiin vaan sillä lailla, että se joulun aika on semmoinen, että me voidaan niin kuin työntekijät palkita, eli meidän ei tarvitse siivota huoneita ja muuta, että me valitaan asiakkaat nykyään jouluksi ja uudeksi vuodeksi. Eli niin kiireistä aikaa muuten. Joo, ja sitten se on mun mielestä meidän hotelli ansaitsee suomalaisen joulun, ja meidän työntekijät tulee perheineen tänne ja syömään ja juhliin, ja sitten on Suomi-asiakkaat huoneissa, ja me tehdään se hyvin suomalaisittain, että nytkin meillä on tälle joululle tulossa Suomesta siis savusiijat ja mitä tahansa, sieltä tuo rosollit ja mitä niitä on, lanttulaatikkoakin kuulemma tulee ja asiakkaiden puolesta. Eli nyt yritetään tehdä Norjan lohta, me saadaan täältä ja meillä on Suomi-savusti ja leppälastuja täällä, niin me saadaan tehtyä viimeisen päälle kyllä niin kuin savustettuna se siika ja lohet ja muut, että kyllä me yritetään pitää se kuitenkin sillai. No, joulu on mun mielestä niin kuin iso suomalainen juhla, ja vaikka täällä nyt on vähän ehkä lumeton, tämä joulu tulee olemaan jälleen kerran, niin yritetään ainakin tehdä se viimeisen päälle sillä, että se olisi se Suomi-fiilis. Ja mun äitihän tykkää niin pirusti tästä ideasta. Joulu on äitille niin tärkeä, että nyt se näytetään sitten viimeisen päälle, että näin se on. Ja toinen on tietysti uusi vuosi on kiva juttu, mutta se ei ole paikalliselle ehkä niin kiva homma. Ja täällä myydään raketteja, mutta me ei haluta pilata tätä rantaa sillä. Ja muutenkin sitä roskaa tulee liian paljon, että me ollaan sitten kerätty palmunoksia ja kaiken maailman puuta, mitä tähän rantaan ajautuu, niin me tehdään iso tällainen niin sanottu juhannuskokko, mikä toimii nyt sitten uuden vuoden rakettina. Eli lyödään puut palaan tuohon rantaan ja kierretään kokkoa. Joo, hyvä idea, kyllä ei siinä mitään. No entäs onko täällä Suomi-kontakteja sulla, että mä tiedän paljon suomalaisia, mutta onko julkisille henkilöitäkään? Joo, kyllä. Itse asiassa vaan tämä kiinnostanut totta kai, että kiitos Josefinalle, joka teki meistä Me Naiset-lehteen jutun aikoinaan, ja iso kiitos Tuukalle, mistä koko homma lähti, että Tuukkahan Ylelle painoi silloin hienon spektaakkelin tästä touhusta, ja sieltähän kaikki on sitten niin kuin Suomessa julkisuuteen lähtenyt, niin sen jälkeen on ottanut muun muassa yhteyttä Aku Hirviniemi tykkäs meistä, ja sen jälkeen Jetro Roosteri pisti viestiä, että jumalauta, että iso niin kuin peukunnosto, että oot tällaisen tehnyt. Ja mä sanoinkin, että tuu Jeti käymään, että mä oon seurannut sitä koko elämäni näissä kaikissa 200 televisiosarjassa ja YouTube-jutuissa ja sun muuta, niin mulla on suuri kunnia, että mä oon pystynyt Jetin kanssa juttelemaan, niin kuin, että kato nyt vaan, että kun sulle aikataulu sopii, niin kyllä täällä niin kuin sauna on lämmin ja kaikki hyvin. Ja nyt ollaan tosiaan Jetron kanssa viestitelty ihan tässä viime päivinä, että
hän olisi tulossa tänne. Ja sitten ehkä se niin kuin mun suurin idoli, mikä on aloittanut mun backpacker-reissuni 2000-luvun alussa, minkä takia tämä on olemassa, tämä koko homma, on Riku Rantala. Madventuresin Riku Rantala, siis aivan tunnaa unohtamatta missään nimessä, mutta Riku Rantala on nyt kuitenkin niin kuin meidän seuraajia sosiaalisessa mediassa ja on kyllä sanonut, että jos tulisi käymään jossain kohtaa. Ja se olisi sellainen unelmien täyttymys, että jos täytyisi valita Leonardo DiCaprio vai Riku Rantala, niin Riku Rantala on ehdottomasti se, joka tulee tänne. Jos minä saan päättää. No siinä mä tykkään kyllä ihan Leonardo DiCapriolla hyviä leffoja, mutta jotenkin se Rantala on mulle paljon. Se voi tuoda sen jahdin. Niin, Leo juo jahdin, mutta Riku kun tulee, niin sitten kyllä niin kun siellä tuodaan paljon muutakin. On niitä ollut, joo, kyllä. Ja mitäs siinä, ketäs muita olisi voinut ehkä meitä lähestyä, niin en mä tiedä. Ei niitä nyt paljon ole. Näin sosiaalisessa mediassa tänään käynyt tämä suurlähettiläs. Kyllä, Saija, joo. Saija Nurminen, ja siitäkin on vielä hauska sellainen niin kuin yhteensattuma tarina, että mä en tiennyt, että Saija Nurminen on Suomen suurlähettiläs. Ja ehkä se oli hyvä niin, koska mä olisin saattanut käyttäytyä kuin joku apina sen takia, koska mä en ole normaali silloin, kun mä yritän poukkoilla jollekin. Mutta Saija oli mahtava niin kuin tyyppi ja ehdottomasti niin kuin iso hatunnosto, että lähtee vielä käymään täällä. Että meillä nyt ei ole kuitenkaan 5 tähden hotelli missään nimessä, niin, mutta se oli kyllä kiva. Terveisiä vaan Saijalle ja tyttärelle, eli kyllä olen kiitollinen, että tulitte käymään. Niin, no te olette ainut tämmöinen suomalainen paikka Nippiillä täysin varmaan tällä kertaa. No, me ollaan nyt tällainen, mikä on ainakin tullut julkisuuteen jonkunasteisesti, että kyllähän täällä nyt varmasti, tai ihmisiä on, jotka bisnesä tekee ja muuta Suomesta, mutta ehkä nyt ei tässä mittaluokassa ja julkisuudessa välttämättä nyt vastaavaa hotellia löydy. Nythän Sierkaalle on tulossa tämä Valhalla saunakompleksi. Ja sitä mä odotan innolla, että Niki ja kumppanit pääsee painaa sitten oikein kunnolla saunatouhut Suomesta alkuun. Ja se on tosiaan semmoinen, mikä tulee räjäyttämään Sierkaansaarella kyllä suomalaisuutta. Että nyt sitten Saija vinkkiä, että meet sinne käymään kanssa. Käyt saunoa ja hieronnat ja mitä niillä oli, kynsihoidot sun muut. Niin se on hieno paikka, mä oon käynyt siellä. Juu, jääkylvyt sun muut. Eli se on myös semmoinen, mitä ei paikalliset täällä tajua, mutta sitten kun ne sen kokee, niin se on semmoinen kokemus, niin kuin, se on vaan semmoinen kokemus niille, että sama kuin meille, kun me halkaistaan kookospähkinää, mikä niille on hyvin arkinen asia, mutta se, että ne pääsee jääkylpyyn, niin kiitoksia siitä Valhallalle. Sierkaa. Näytä kysyä myös tästä, että miten paikalliset on ottanut tämän saunan vastaan? Joo, se on hyvä kysymys ja todella hyvin, mutta niin kauan kun paikallisen saa sinne saunaan sisään, niin kauan mä tiedän, ne pelkää tosi paljon. Paikalliset ei tykkää kuumuudesta, ne elää kuumuudessa. Ne ei ymmärrä helvettiäkään siitä, että minkä takia mennään vielä kuumempaan kuin mitä on auringossa. Mutta siinä kohtaa, kun ne saa tonne sisään ja sanoo, että tämä on todella terveellinen juttu ja istukaa rauhassa, pistetään vähän vettä tosta ja hyvin vähän. Ja sitten alkaa se eka paniikki, kun se höyry nousee. Mutta silloin, kun he vaan jäävät istumaan sinne, niin välillä tulee sellainen tilanne, että mä joudun mennä kysyyn, että onko siellä niin oikeasti kaikki ok. Ja sitten ne on siellä, aivan mahtavaa, miten tää on näin hienoa. Ja sitten mä ajattelin, no niin, nyt kylmään altaaseen ja saman tien takaisin saunaan. Ja ne noudattaa sen jälkeen, kun se luotto on saatu siihen, että se ei ole niin kuuma, mitä ne ajattelee. Onhan se, totta kai se on kuuma, mutta ne kuvittelee kuolevansa sinne. Mutta niin, jos sanoo, että se on 90 asteinen, jos se tietää, missä asteessa vesi kiehuu, niin ajattelee. Siis, no se pitäisikin jo jättää kyllä sanomatta. Ja mehän lämmitetään toi savu maksimissaan 110, eli kyllähän savun kiukaassa on se, että me saadaan
määritellä se lämpötila, niin me ollaan pidetty nyt 80 maksimilämpötila. Ja se on semmoinen jo, että kun lyöt sitten. Mutta nyt kun on suomalaisia taas tulossa joulun aikaa, niin sori vaan Savoteilla pitäisi olla vähän vielä enemmän asteita siihen. Että kyllä, mutta se johtuu lähinnä siitä, että suomalaisethan menee edestakaisin sitä saunaa ja heittää helvetisti. Mutta nyt on kiuas, mikä ainakin kestää sen ramppaamisen, että eihän siis meidän, sanotaan näitä filippiiniläisille, jos me pistetään se 40 asteeseen ja heittää löylyä sinne, niin se on jo niin kuin sellainen maksimi, mutta niin se vaan menee. Viihtyi siellä. Niin. Joo, niin oli. Siinähän oli se pariskunta. Ja mä kävinkin kysyä niiltä oikein, että ootteko te ok? Ollaan, että niinku todellakin. Joo, ihan mahtava nähdä. Ja varsinkin se, että kun moni ei tiedä, mikä on sauna. Ne on kuullut tietysti sanan, mutta se, että niinku niille ei ole mitään hajua, mikä se on loppupeleissä. Ja sitten just kun päästään niinku vielä näyttää se, että nämä on niinku kuumia nämä kivet älä koske ja heittää vettä sinne ja tulee se höyry, niin monihan niinku on sillain paniikissa. Ei niinku, ne vaan ei tajua, mikä tämä juttu on. Että mitä tästä seuraa, kun nyt tulee jo kuumaa. Mikä se turvallisuus ja kaikki, että totta kai. Mutta ollaan me totta kai katsomassa, että ei mitään tapahdu. Että. Ja se homma myös, että täällähän putoaa pisajaa tässä alueella myös, niin niillä on sellainen sana kuin sauna. Joo, mutta se nyt ei tarkoita taas kyllä meidän saunaa. Sauna. Siis kirjoitetaan niin kuin sauna. Kyllä. Mutta sanotaan sauna. Meinaa niin kuin aiemmin. Joo. Just näin. Siinä on joku, en tiedä minkä yhteyden tuosta nyt voisi löytää niin kuin suomen kieleen. Jälleen kerran ei mitään. Kuuleeko ne puhuu jotain saunaa? Joo, kyllä. Niin Sauna. Joo, kyllä sitä kuulee välillä kielenkäytössä, kyllä Visajanissa varsinkin. No mites nämä muut suomalaiset Filippiineillä, niin? No joo, suomalaiset Filippiineillä. No ensinnäkin sehän on jo ihan kuuluisa ryhmä tuolla Facebookissa. On Filippiinien suomalaiset ja suomalaiset Filippiineillä. Ja mä oon käynyt perustaja Somo Aaltossa tuossa Dipologissa pari kertaa moikkaankin. Ja hieno ihminen pyörittelee siellä nykyään sellaista pientä videokebaaria. Sehän sanotaan videoke täällä, eikä karaoke, vaikka tarkoittaa täysin samaa. Ja tosiaan niin kuin, no sustahan Tommi mä oon kuullut niin kuin, ja katsonut sun videoita jo pitkän ajan, kun sä teet filippiinipainotteista sisältöä. No, en minä nyt tässä nuoleskele ketään, mutta näin se nyt vaan menee. Mä oon sua seurannut jo pitkään. Ja on tullut vastaan muitakin. Esimerkiksi Riipisen Pasi tekee mikä tämä Padre? Se on muuten rapu uimaltaan vieressä. No hyvä, niin kauan kun ei ole altaassa. Joo, niitä rampuja tulee tuosta välillä tietysti joen puolelta. Ja joo, siellä se löntyttää. Ei se varmaan katsoa sisäämme. On niitä välillä tietysti sinnekin mennyt. Riipisen Pasi. No Riipisen Pasi, silloin kyllä niin sairaan hienot ne jutut, mitä se tekee siihen. Julkaisee. Joo, kyllä. Suosittelen. Ihan niin kuin älytöntä tekstiä ja silloin kyllä kynä hallussa. Ja niin kuin tietoa ja tämmöistä. On ehdottomasti. Ja onhan tässä toki kavereitakin tullut, että Rastahan painaa tuo Sepun puolella nyt ja vanha Suomi-paari siellä oli aikoinaan ja Semifinals, SF, Suomi-Finland. Ja oli todella, ja siis aivan mahtava ihminen. Ja niin kuin Nikin mainittiin tuosta nyt, painaa sitä saunahommaa sinne Siarkaalle. Ja Koro Joni on ollut todella niin kuin jopa auttava tekijä meidänkin tässä touhussa, että on jelppinyt muutamassa osin silloin alkuvaiheessa Filippiinin byrokratian puolesta. Ja sitten on tietysti näitä vierailevia tähtiä. Henkan maailma on muun muassa mukava kanava, missä on itse tullut katseltua ja seurattua jätkän kulkua ja on tosiaan monesti käynyt. On ja ei täällä, meillä ei ole, mutta nyt sä tunnet sen ehkä paremmin, mutta sanot Henkalle, että nyt saatana seuraava lento sitten Surikaan. Että kyllä tosiaan ihan ilman muuta. Ja on täällä totta kai niin kuin, suomalaisia on paljon, mutta minun ikäluokkaan osuvia, niin ei meitä montaa Tommi ole. Että kyllä sitten vanhempia. No, Vanhempia tietenkin on. Vanhempia on, eläkeläisiä ja muita, mutta
hienoja ihmisiä on kyllä tullut tavattua tämän hotellin puolesta, että jotka ovat jääneet eläkkeelle ja tulee täällä käymään silloin tällöin. Ja on sitten tietysti muutama sainen, mitä ei olisi tarvinnut tavatakaan. No, joka kanssa. Ei nimiä. Tunnistatte itsenne. Yksi. Mutta ei suomalaiset maailmalla ja varsinkin Filippiineillä, niin tämä ei ole mikään buketti, missä tullaan ihmettelemään, että miksei täällä puhuta suomea ja miksei saa lihapullaa perunamuusilla ja muuta, niin se on. Meillä saa kyllä perunamuusia, joo, mutta ne lihapullat onneksi jätetään nyt vielä. Nehän se on vain ruotsalainen juttu muutenkin. Mutta Ikea on kyllä Manilassa, sieltä saa ja jumalisten mä vedän kyllä aina ne, kun mä menen sinne isoon kaupunkiin. Mutta suomalaiset, joo, Filippiinillä, niin toistaiseksi ei ole kyllä, ei meitä liikaa ole, mutta kyllä täällä saa niin varmaan kuitenkin satojen armeija pyörii ympäri Filippiinejä. Mä sanon myös satoja, ei niin. Niin, ei ole tuhansia, ei. Totta kai on paljon tällaista back and forth tyylistä matkustamista, että muija on Filippiineiltä ja sitten kesät painetaan duunia ja talvet ollaan Filippiineillä tai vastaavaa, mitä nyt Taimaa ehkä enemmän näyttää, mutta Filippiinit on, sanotaan näin, että Filippiinit on sellainen valtio, mikä tulee jossain kohtaa olemaan sellainen puoli Taimaa, mutta tällä hetkellä Filippiinit ei ole edes itsessään valmis siihen. Ei täällä ole mitään lautta-aikatauluja, pussiaikatauluja, ei mitään. Ja se on länsimaalaiselle tietysti hyvin vaikea matkustuskohde, kun et ikinä tiedä, että mitenkä pääset paikasta A paikkaan B. Justiinsa, tää on paljon enemmän tukkimatonta kuin Taimaassa. Se on totta. Oikeasti. Juu. Mutta niin, sama homma oli tietysti 80-luvulla Taimaassakin, että tää vaan tulee vartin kärjestä. Mä luulen, että Filippiinillä on tosi paljon potentiaalia, niin kuin varsinkin turismiin. Että kohteet on aivan upeita ja siis maa on ihan järjettömän hieno. Ihmiset on ihan upeita ja täällä on tää englannin kieli. Kaikki puhuu englantia, mikä helpottaa todella paljon peruskouluenglannin Suomesta saanutta turistia ja se on niin helppo kommunikoida ja kysyä apua ja muuta, että siinä mielessä Filippiinit on varmasti, sanotaan näin, potentiaalisin turismikohde Kaukoidässä. Mutta jos sä et sanoisi, että kuka ensimmäisenä Surigao Dreamiin, niin mihin? Suomalaiset. Oi! Filippiineillä, okei. Joo, hyvä kysymys. Mä kävisin kattoo Moalboalissa ne sardiniparvet. Se oli aivan itsellekin sellainen ihan älytön fiilis. Joo. Ja nyt menee vähän, kun tällä viidakossa asuneena, niin mä tykkään tosi paljon Manilan Bonifacio Global City-alueesta. Lähinnä sen takia, että mä asun täällä viidakossa. Jos en asuisi, niin mä en välttämättä välittäisi koko Manilista PGC. Juu, näin on. Ja kyllä täällä nostin toisaalta tällaisia niin kuin todella Calicoan ja Camaroan Islands, missä käytiin, mikä ei todellakaan kyllä eksy yksikään turisti vielä toistaiseksi, niin ne on hienoja. Meidän vierellä on Dinakatin saari, Socorron Bucas Grande saari, ne on maailmanluokan kohteita, aivan älyttömiä, että jos nyt olisi ylimääräistä rahaa, niin mä sijoittaisin niihin kahteen saareen niin paljon kuin vaan ikinä löytyisi. Ei ole. Ja totta kai Siargao omassa surfiviehätyksessään, se on vienyt munkin sydämen siinä mielessä, että on kiva lähteä tästä 1,5 tunnin lautalta ja vaihtaa ihan täysin. Kukaan ei tunnista mua, täällä kaikki tuntee. Ja sit siellä on kansainvälistä ravintolaa, saat kreikkalaista ruokaa, saat italialaista, saat croissantin aamulla ranskalaisesta leipomosta ja muuta, niin meillä ei ole sitä tällä Surigaossa, että se on niinku tänne kun vaan eksytte, niin olette kyllä ihan tasan tarkkaa meidän menuun armoilla valitettavasti. Joo, kyllä meillä on kyllä tosi hyvä palaute ruuasta, ei siitä ole kiinni. Mä en sano se erittäin hyvä, ellei se olisi. Niin, joo, eihän. Suomalainen ei puhu paskaa ikinä. Tonnikalan vatsa, mikä se tunabeli. Tunabeli, joo. Sitten Joo. valkosipuli siihen, niin oli tosi hyvä. Joo, ja kiitoksia Kimille siitä. Kimihän kävi Helsingistä, niin meillä oli asiakkaana
Siitä oli jo pari vuotta aikaa, mutta hän kävi keittiössä näyttämään, että mitenkä tehdään tunabeli aidosti. Ja eihän täällä Filippiinillä ruokakulttuuri on sellaista, että grillataan kala niin kauan kuin se on musta, niin sitten se on valmis. Ja Kimi meni sinne, että tämä on sekunneista killikat ja näytti sen ja kaikki oli suu auki ja purkka pysähtyi. Niin, siinä oli kyllä niin kuin todella hieno apu meille, että me tarjotaan nyt varmaan kyllä tämän kaupungin parasta tunapeliä ainakin tällä hetkellä. Selviytymis. Sitä justiin. Täällähän on valitettavasti se, että tuosta kalastetaan vaan niin paljon kalaa kuin ikinä saadaan. Ja sen jälkeen se lyödään kokonaisena grilliin ja syödään pois. Meillä oli hieno, oikeastaan niin kuin toi pitäisi mainita kyllä, että Super Taifuuni Odeten jälkeen 16.12.2021, niin tässä meni tuhannet kalastajan veneet lähti tonne Ulapalle, niin kukaan ei päässyt kalaa, jolloin kalakanta tässä rannassa teki kasvamista. Ja sitten kun ne viimein saa jonkun veneen, niin sen sijasta, että se oli ennen tällainen niin kuin 15 sentin kala, niin se oli yhtäkkiä 2 kilona, se sama kala. Niin totta helvetti, siinä on enemmän syötävää kuin siinä pienessä, kun se annettiin kasvaa. Ei ne mitään tietenkään tajunnut siinä, mutta siis pitäisi olla periaatteessa se niin sanottu rauhoitusaika, tai miten sitä voisi Suomessa kuvitella, niin silloin kaikki voittaisi. Mutta nythän sieltä kalastetaan jo pienet kalat tällaisenään pois, niin se on mun mielestä väärin, koska jos antaisi kuukauden elinikää niille enemmän, niin koko perhe söisi sitä yhdestä kalasta. Nyt niitä tarvitaan 6 siihen. Täällä on niin sairaasti sitä kalaa. Sitä on, mutta pitäisihän niitä antaa kasvaa siihen kokoon, että siinä on jotain syötävää. Mutta tämä on valitettavasti näin, että mä kunnioitan sitä, että Suomessa on alamitta kaikelle tällaiselle jalokalalle, että ei nyt tietysti roskakalalle tarvitse ollakaan mitään alamittaa, kun sitä tulee muutenkin liikaa ja kukaan sitä nyt Suomessa syö. Täällähän ne vetäisi tietysti saman tien grilliin, jos tulisi hauki tuosta. Niin, ja hevoset. Niin, tuli mieleen, että suositteletko tämmöistä elämää, jolla Kaikille. Mutta mä kyllä lupaan ja vannon, että ei kaikista teissä siihen ole. En nosta itteeni millään niin kuin ylös, mutta on tää ollut todella raskas taivalle. Ja kyllä mä sanon, että jos olisin vaan valinnut aikoinaan tien Suomessa Prisman kassalla, niin mulla olisi todella helppo elää. Ei olisi mitään ongelmia ja varmasti elämä rullaisi hienosti, mutta kyllä täällä on niin isot haasteet sitten loppujen lopuksi, että tämä elämä ei ole sellaista, että maataan riippumatossa ja otetaan drinkkiä ja katsotaan, kun työntekijät tekee työt ja rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Mun ainoa aika on aamu 6-8 välillä, kun mulla on sellainen yksityisyys, että mä oon tuossa mun riippumatossa ja nautin ja katon podcasteja ja seuraa vähän jotain. Ja sen jälkeen se alkaa siihen, kun tulee ensimmäinen aamupalalle, niin on siellä good morning ja se on vielä sitä niinku ammatin niinku mukavaa puolta ja sitä, mitä unelmoikin aikoinaan. Mutta sitten kun tulee se taas sitten se ensimmäinen myrsky tohon ja rupeat miettimään, että niinku millähän tästä selviää niinku hengissä ja näin edespäin, niin sitten oot sillä niinku, että on tässä nyt jotain niinku. Mulla on siirtala ranteessa taas. Niin, taas ollaan verta vuotavana, tuo pyöritään ympyrää, että se on. Mutta niin kuin sanottu, että riskejä kannattaa ottaa ja kyllä mä suosittelen totta kai kaikille, että ottaa pienen irtioton ja muuta, mutta olkaa nyt ainakin valmiina. Käykää reissaan ensin. Se on ehkä se suurin, että niin kuin, pitää nähdä niin kuin erilaisia kulttuureita, pitää oppia vähän siitä ja ennen kaikkea se, ainakin mulla on tullut aina, kun mä lähden reissuun, niin joka kerta mä arvostan Suomea enemmän ja enemmän. Eli se on se mun mielestä se juttu, mitä kannattaisi vähän ihmisten harrastaa enemmän, että se Ruotsin-risteily ei ole mikään ulkomaanmatka, vaikka se nyt sattuu Tukholmassa puolella käymäänkin, mutta kannattaa ottaa vähän näitä kaukomaita edes kerran tai 2 elämässään, niin tajuaa, mitä se todellinen elämä on. Että 5,5 miljoonan suomalaisen kansa ei määrää, mitä filippiiniläinen tekee. Antin vaimo itse sanoi mulle hienosti silloin, kun mä täällä riahuin ensi vuosina, kun kaikki niin kuin oli päin helvettiä ja
omasta mielestäni ja kaikki filippiniläiset oli niin kuin, että miksei nää ymmärrä. Joo, niin. Silloin Leotes sanoi mulle hienosti, että on paljon helpompi, että sä meet siihen niin kuin ajatusmaailmaan, mitä filippiniläiset on, kun se, että sä yrität saada 120 miljoonaa filippiniläistä tulee sun ajatusmaailmaan, mitä sä oot. Niin se on paljon helpompi, että sä vaan muuntaudut siihen. Plus miinus 10 miljoonaa, riippuu vähän, lasketaanko kaikki saaret. Mutta se on hyvä vinkki ja se on vaikea vaan niin kuin ymmärtää. Ja se on vaikea niin kuin toteuttaa, kun on suomalainen jääräpää, niin silloin ei vaan niin kuin ymmärrä tiettyjä juttuja tästä kulttuurista. Ja se on. Nyt vähän niin kuin sopeutuu niin kanavaan. Nimenomaan pitäisi. Niin. Se on hankalaa. Se on helvetin hankalaa ja ehkä jossain kohtaa sitä sopeutuu ja saa anteeksi ne kaikki pahat sanat sun muut, mitä on välillä tullut siitä, kun sattuu olemaan joku 13 viikkoa myöhässä joku toimitus ja muuta, että niinku sattuu olemaan. Ne on niitä. Ne on, mutta se on sitä elämän suolaa, pitää oppia. Haluatko kertoa siitä, että mitä tapahtuu sellainen merikonti Suomesta tänne Filippiiniin? Oho. No nyt mennään syvään päätyyn. No joo, ei kyllä, joo. Merikontti lähti ja ei siinä oli se, no älkää lähettäkö merikonttia Filippiinille, sehän nyt on sääntö numero 1, mutta lyhyesti taas, niin sehän meni niin, että kontti tuli 2,5 kuukaudessa Manilan satamaan ja siitä 1,5 vuotta eteenpäin mä sain sen pois sieltä, että okei, olihan siinä nyt totta kai covidilla omat juttunsa, mutta totta kai se nyt voi suomalaisessa kanavassa sanoa, että kontteen osalta tullissa korruptio on varmastikin maailman isointa touhua, mitä vaan ikinä voi olla. Ja homma päätyi 1,5 vuoden päähän siihen, kun mä pääsin Manilaan viimein covidin niin sanotussa jälkiaallossa lentään, niin mä päädyin ostamaan mun ja Antin oman kontin 14 000 euroa kiinalaiselle mafialle ja sitten me saatiin kontti tänne. Se oli sellainen. Se on ilmoinen alun perin. No kyllä, ehdottomasti, kun se on vähän niin kuin oma kontti. Niin. Mutta nyt se. 14 tonnia. Herra. Niin, mutta olihan siellä tietysti kaikki mahdollinen, mitä tähän oltiin haalittu. Että oli se sen arvoinen, mutta niin, no, joo, kyllä. Saunan ovet ja just paneelit saunan seinillä sieltä Kauhajoelta. Kiitoksia Pauli, lähetit Rotalan Pukkilan paneelit tänne. Se oli hieno veto. Ja olihan sieltä totta kai mun henkilökohtainen elämä, että mä oon maailmaa kiertänyt ympäri ja ostanut kaiken maailman patsaita ja mitä tahansa maalauksia ja maskeja sun muita ympäri maailmaa, niin kaikkia ne siellä kontissa tietysti oli, että ei siinä kohtaa, jos joku rupeaa miettimään 14 000 euroa rahassa, niin jos sä oot valmis menettämään siinä sun lapsuuden valokuva-albumit sun muut, niin kyllä se 14 000 on aika pieni raha siihen loppupeleissä. Tai ainakin olisi jälkeenpäin kaduttanut, jos sitä ei olisi maksanut. Se oli ihan oikea muu. Oli. Joo. Se oli kyllä ihan oikea semmoinen muu. Joo, tähän lopuksi tuli mieleen, että mistä teidät löytää netistä ja jos voi googlaa huoneen. No, Surigao Dream. Eli meillähän on tili tietysti Facebookit ja Instagramit ja TikTokit ja muuta, että tässä varmaan sitä kautta helpoin on ja totta kai e-mailihän on vanhana hienouksia, niin sieltä löytyy totta kai surigaodream@gmail.com ja kysykää lisää, kyllä mulla WhatsAppin numero täältä löytyy, että saatte sitten kyllä ihan suorankin puhelinyhteyden ja muutenkin mä oon ollut tyytyväinen siihen, että mä oon voinut välillä jelppiä ihmisiä, jotka on tällä alueella reissannut, vaikka meillä käymättä, mutta varsinkin suomalaisia, niin mä oon antanut kyllä vinkkejä, niin kuin, miten kannattaa toimia, ja vaikka ne välttämättä meille tuukkaan, että ottakaa rohkeasti vaan yhteyttä. Mulla on kyllä aikaa aina sen verran, että saatte mahdollisimman hienon loman aikaa. Ei tänne tarvitse tulla, vaan kunhan tuutte Filippiineille ja näette tänne, mitä tää on. Niin ja tänne voi tulla. Meillä on muutamia suomalaisia, jotka on tullut käymään ihan sillä, että ne on vaan käynyt syömässä ja tilannut saunan tunniksi ja
sillä selvää, että ei todellakaan. Siis on aina mukava tavata suomalaisia, se on selvää. Mutta on tosiaan tehty kerran sellainenkin reissu, että pikkusisko sanoi, että hänen työkaveri on, olisiko ollut työkaveri, niin tulee Surikaan lennolla ja ne on menossa satamasta tonne Leitelle. Ja mä kysyin vaan, että no lähetä se satanan lennon numero, tai niin kuin, että koska se on siellä ja muuta. Ja sitten mä sain sen selville, niin mä olin siellä autolla vastassa kylvälaukun kanssa ja ne tuli ulos terminaalista ja mä huudan vaan, mä näen totta kai, kun siellä ei ole kovin montaa ulkomaalaista, joka laskeutuu Surikaan kenttään, niin mä sanoin, morjens. Niin siellä, ne katsoi silloin, että mitä tapahtuu ja se katsoi mua tällä morjens. Sitten mä sanoin, että joo, että teillä on tilattu kyyti tänne satamaan. Se oli siellä, mitä nyt tapahtuu? Mä että ei, mä heitän teidät satamaan, niin pääsette lauttaan. Mä katson teille liput ja muut, että tiedätte, että varmasti pääsette. Ei ollut mitään hajua siinä kohtaa. Ja sitten ajoin ne tuohon satamaan ja hommasin niille liput sieltä oikeaan lauttaan oikeaan aikaan. Ei mitään turismiskämmäyksiä sun muuta. Ja ne oli sillä että ei, ja vielä perheen isäntä taisi tarjota $50. Mutta ei pidä rahas, kuule, tää on ilmainen palvelu. Ja mielellään teen vastaisuudessakin. Ja samaten, jos Sierkaalle porukka tulee eikä välttämättä halua tähän niin paikalliseen maaseutuun tutustua, niin meiltä löytyy Sierkaalta kyllä ihan yhteistyökumppanit, joiden kanssa tehdään niin kuin päiväreissut sun muut, niin kannattaa ottaa muuhun yhteyttä, että se varmasti toimii paremmin kuin paikallisittain. Vinkkejä kaikille siitä. Siitä vähän vinkkiä päättäjille, niin kuin taisi olla kummelin tässä yhdessä sketsissä. Voisin tässä vaiheessa kiittää haastattelusta. Ja Tommi, kiitos ja kiitos hyvästä seurasta. Meillä on ollut hauskaa pari päivää tässä. pitäisi mennä saunaan. Me voitaisiin mennä kyllä saunaan. Otetaanko yhdet kaljat? Otetaan yhdet kaljat. Joo, se sopii kyllä saunomiseen. Muuten kun ei maistu niin normaalisti, niin saunakaljat pitää kyllä nyt ottaa. Tehdään näin. Joo, tulkaa Surikau Dreamsiin. Tämä on teidän mieleinen paikka ja niin edespäin. Just näin. Seurakkaa unelmianne. Mun unelma on tällä hetkellä Surikaa Dream ja se on nyt toteutunut. Että näillä mennään. Lisää Tommeja maailmaan. Lisää Aleksia. Kyllä.